Ja se oli Olli Mikkola-Hankinen ja oli mukana Autoyks-projektissa ja mun tehtävänä oli suunnitella satelliitin antennien avautumisjärjestelmää. Tällä hetkellä työskentelen Murata Electronicsilla, joka tekee MEMS-teknologian perustuvia kiihtyvyysantureita. Ja mun tehtävänä on näiden antureiden kokoonpano puhdas tilassa. Millaiset valmiudet projekti on mulle antanut? No ehkä tärkein on tämä ongelmien ratkaisukyky. Et silloin projektin alussa niin minulla ei ollut mitään niin kuin käsitystä, miten avaruuskelpoinen järjestelmä tehdään, suunnitellaan ja testataan. Ja projektin aikana on tullut aika paljon haasteita, joita on tullut sitten pikkuhiljaa ratkaistua ja siitä kautta saanut kokemusta, miten nämä ongelmat saa hoidettua.